Suomen ilmavoimat on yksi maailman vanhimmista. Tule siivelle, niin matkaamme 90 vuoden päähän. Keväällä 1918 juuri itsenäistyneessä Suomessa kuohuu. Punaiset olivat saaneet haltuunsa muutamia venäläisiä lentokoneita. Ensimmäinen sotalento nousi ilmaan Tampereelta maaliskuun ensimmäisenä päivänä. Valkoisten ensimmäinen lentokone saatiin lahjoituksena Ruotsista. Se lennettiin Suomeen maaliskuun kuudentena. Päivästä muodostui ilmavoimien perustamista symboloiva vuosipäivä. Koneen lahjoittajan muistoksi yksi ilmavoimien koneesta on aina nimetty Greivi von Rooseniksi. Koneen siipin oli maalattu Greivin onnen symbolit, siniset hakaristit. Uuden puolustushaaran rakentaminen oli aloitettava perusteista. Lentokoulutusta annettiin ensin Turussa, mutta jo lokakuusta eteenpäin Santahaminassa. Lentäjävalintoja varten perustettiin psykoteknillinen laitos vuonna 1924. Reserviupseerikoulutus aloitettiin vuonna 1929, kun ilmailukoulu siirrettiin Santahaminasta Kauhavalle. Alkuvuosien monenmaalliset vesilentokoneet sopivat Suomen olosuhteisiin hyvin. Erillisiä lentokenttiä ei tarvittu. Varustetaso oli huono niukkojen määrärahojen vuoksi. Esimerkiksi laskuvarjot puuttuivat. Lentämisen alkuaikoina tekniset viat johtivat varsin usein onnettomuuksiin. Kaksi italialaista Savoijaa lentovenettä tuhoutui Sveitsin alpeilla vuonna 1920, kun ne olivat siirtolennolla Suomeen. Turmassa kuoli 3 suomalaislentäjää ja italialainen mekaanikko. Tapauksen muistoksi syyskuun 7. päivää vietetään ilmavoimien vainajien muistopäivänä. 20-luvun alussa lentokykyisiä koneita oli enää muutamia. Suomenlinnaan perustettiin ilmailuvoimien lentokonetehdas, joka ryhtyy rakentamaan saksalaisia Hansoja edullisen lisenssin turvin. Koneita valmistui yli 120. Tehtaan tuotanto siirrettiin vuonna 1936 nykyaikaisempiin tiloihin Tampereelle, mihin rakennettiin myös lentokenttä. 30-luvun lopulla tehdas oli Pohjoismaiden suurin. Maakoneet alkoivat 30-luvulla syrjäyttää vesilentokoneita kehittyneempien suoritusarvojensa vuoksi. Maalentokoneiden ainoana tukikohtana oli pitkään Utti. Nopeasti ja korkealla lentävien pommikoneiden uskottiin olevan voittamattomia. Richard Lawrence toi Suomen ilmavoimiin toisenlaista ajattelua. Talvisodan kynnyksellä doktriini oli vaihtumassa hävittäjätorjuntaa suosivaksi. Suomi aloitti Fokker D-21 hävittäjien lisenssivalmistuksen ja koko 35 koneen erä ehdittiin saada valmiiksi juuri ennen talvisodan syttymistä. Neuvostoliitto aloitti ilmasotatoimet Suomea vastaan pommittamalla useita kaupunkeja marraskuun 30. päivä vuonna 1939. Sodan alussa Neuvostoliiton ylivoima oli yli 10-kertainen. Suomella oli alle 100 jokseenkin ajanmukaista lentokonetta. Viimeistään nyt ilmapuolustuksen merkitys ymmärrettiin ja huonoa kalustotilannetta yritettiin paikata hätähankinnoilla. Sodan aikana lentokalusto ehti täydentyä lahjoitusten ansiosta lähes 140 koneella. Lisäksi Suomi sai apua ruotsalaiselta vapaaehtoiselta lento-osastolta. Talvisodan työjuhta oli Fokker D-21 hävittäjä, jonka avulla Suomi onnistui ottamaan pitkälti 300 ilmavoittoa. Suomalaisia koneita tuhoutui vain 60. Neuvostoliiton ilmasotatoimet alkoivat laajamittaisena pommituksena kesäkuun 25. päivä vuonna 1941. Suomen konetilanne oli huomattavasti parempi kuin talvisodassa.
Hyökkäysvaiheen aikana suomalaisilla oli ilmaherruus ja hävittäjät suojasivat eteneviä joukkoja. Yhdysvalloista hankittu Brewster osoittautui tehtävässä tehokkaaksi. Öisillä tiedustelulennoilla saatiin arvokkaita tietoja vihollisen joukoista ja pommituslennoilla niille aiheutettiin mittavia tappioita. Vuoden 1941 hyökkäysvaihetta seurasi pitkä asemasota, joka päättyi kesällä 1944 Neuvostoliiton suurhyökkäykseen. Se alkoi yli 300 koneen lentohyökkäyksellä Valkeasaaressa olleita suomalaisten asemia vastaan. Suomi oli juuri saanut Saksasta 30 uudenaikaista Messerschmitt 109 hävittäjää, jolla pystyi haastamaan minkälaisen vihollisen tahansa. Samalla saatiin 24 Junkers 88 pommituskonetta. Kotimainen lentokoneteollisuus valmisti 50 myrskyhävittäjää, jotka olivat ensimmäisiä kotimaisia sarjavalmisteisia hävittäjiä. Ilmavoimien toiminnalla oli suuri psykologinen merkitys etulinjan taistelijoille. Saksa lähetti Suomen avuksi lentoosasto Kuhlmain, jossa oli 70 konetta. Kuhlmain osasto taisteli suomalaisten rinnalla tehokkaasti ja uhrautuvasti Tali-Ihantalan, Viipurinlahden ja Vuosalmen suurtaisteluissa. Heinäkuun lopulla neuvostokoneet alkoivat välttää ilmataistelua. Suomi saavutti jälleen torjuntavoiton. Jatkosodan aikana suomalaiset ampuivat alas lähes 1600 vihollisen konetta. Tiedustelua ja kartoitusta varten valokuvattiin laajoja alueita. Suomalaiset menettivät alle 400 lentokonetta, joista ilmataistelussa tuhoutui noin 90. Suurin osa menetettiin erilaisissa onnettomuuksissa. Ilmavoimien merkitys rajoittui Lapin sodassa lähinnä tiedusteluun, huonon sään, pitkien etäisyyksien ja heikkokuntoisten lentokenttien vuoksi. Saksalaisia vastaan käytiin vain muutama ilmataistelu. Suomalaisten poikkeuksellinen menestys sotien aikana perustui Richard Lorenzin kehittämään omaperäiseen hävittäjätaktiikkaan sekä koulutusjärjestelmään, joka korosti ampumataitoa. Tammikuun 6. päivä vuonna 1940 luutnantti Jorma Sarvanto teki historiaa. Hän tuhosi Fokker-hävittäjällään 4 minuutissa 6 viholliskonetta, mikä on yhä hävittäjien maailmanennätys. Ja niistä 9 nitistitte te 6 4 minuutissa. Aivan niin. 7 pääsi minun käsistäni, mutta sen tuhosi toverini myöhemmin. Suomella on maailman eniten hävittäjä-ässiä väkilukuun suhteutettuna. Menestynein oli 2-kertainen Mannerheim-ristin ritari, lentomestari Ilmari Juutilainen, 94 pudotuksellaan. Suomen kirjavan lentokaluston kunnossapito oli valtava haaste. Yhteensä sotien aikana korjattiin yli 50 eri konetyyppiä ja niiden muunnelmia. Onneksi lentomekaanikoista suurin osa oli kotoisin maaseudulta ja siten tottuneita korjaamaan koneita ja laitteita. Heiltä löytyi tarvittavaa luovuutta ja kekseliäisyyttä, millä Suomi saatiin siiville. Ilmavoimien tunnuksena on tänäkin päivänä latinankielinen lause Qualitas potentia nostra. Laadussa on voimamme. Sodan jälkeen ilmavoimien joukot supistettiin vuoden 1939 tasolle. Taistelukoneiden määrä rajattiin 60. Pommikoneet ja ohjukset kiellettiin kokonaan. Toipumisen vuosina käytiin todellista selviytymistaistelua. Lentokoneita romutettiin vuonna 1948 niin tunnollisesti, ettei Junkers ja Dornier pommikoneita säilynyt ainuttakaan. Henkilöstö rajattiin 3000, jolloin moni joutui lähtemään siviilielämän palvelukseen. Ulkoisen kannustimen puuttuessa joukkojen motivaatio oli alhainen. Puolustuslaitosta järjesteltiin uudelleen 50-luvun alussa. Suomen 4 lentorykmentistä muodostettiin 3 lennostoa. Vuonna 1957 lennostot saivat maakunnalliset nimet. Luonnetjärvellä toimi Hämeen lennosto, Porissa Satakunnan lennosto ja Utissa Karjalan lennosto, joka pian siirtyi Kuopion lähelle Rissalaan. Suomen Lappi oli sotilaallinen tyhjiö aina 70-luvulle saakka.
1950-luvulla elettiin ilmavoimien nousukautta. Hävittäjätaktiikan isä Richard Lorenz oli käynnistänyt myös valvonta- ja johtamisjärjestelmien kehityksen oivaltaessaan jo 30-luvulla, ettei vastustajan löytäminen sattumanvaraisesti lentelemällä ollut kovin tehokasta. Lentotoimintaa piti voida myös johtaa. Ensimmäiset suomalaisvalmisteiset tutkat saatiin käyttöön vuonna 1952. Niillä nähtiin 10 kilometrin korkeuteen. Koko maan ilmatilaa voitiin valvoa 3 kaukovalvontatutkalla, kun ne sijoitettiin taktisesti Tampereelle, Kuopioon ja Rovaniemelle. Uudenaikaiset suuritehoiset tutkat muodostivat rungon nykyiselle ilmapuolustuksen johtamisjärjestelmälle. 60-luvun alussa ilmavalvontajärjestelmän kehittämiseen myönnettiin huomattavasti varoja. Neuvostoliiton kanssa solmitun YYA-sopimuksen vuoksi Suomelle oli tärkeää huolehtia siitä, ettei naapuria uhattu oman ilmatilamme kautta. Ilmavoimat siirtyi suihkukoneaikaan, kun ensimmäiset englantilaiset Vampire-suihkuhävittäjät saapuivat Suomeen vuonna 1953. Suihkuharjoituskoneiksi hankittiin ranskalaisia Fuga Magister-koneita, joista pääosa valmistettiin lisenssillä Valmetin kuoreveden tehtailla. Fugasta tuli ensimmäinen Suomessa valmistettu suihkukone. Alkeiskoulukoneena käytettiin ruotsalaista Saab Zafiria, joka soveltui hyvin myös yhteyslentoihin. 50-luvun lopulla hankittiin kevyitä ja edullisia Follan Gnat-hävittäjiä. Lauri Pekuri lensi Gnatilla Suomen ensimmäisen yliäänilennon vuonna 1958 Luonetjärvellä. Nykyisin maavoimille kuuluvat helikopterijoukot syntyivät 1961, kun ensimmäiset MI-1-helikopterit saapuivat Poriin. Helikopterilentoe muutti seuraavana vuonna Uttiin, jossa toiminta jatkuu edelleen. Helikoptereita käytettiin erityisesti pelastuspalvelutehtäviin. Yöpakkaset viilensivät Suomen ja Neuvostoliiton poliittisia suhteita 1950-luvun lopulla. Suomi halusi vahvistaa puolueetonta asemaansa. Kalustoa hankittiin sekä idästä että lännestä. Noottikriisin jälkeen Neuvostoliitosta hankittiin MiG-21 hävittäjiä. Ne olivat 60-luvun tehokkainta kalustoa ja pystyivät ylittämään 2-kertaisen äänen nopeuden. Koneet aseistettiin ilmataisteluohjuksin, mikä muutti ilmataistelutaktiikkaa. Ohjusten ja kasvaneen lentonopeuden uskottiin poistaneen kaartotaistelujen tarpeen. Taktiikka kehittyi myös Ruotsista vuonna 1970 hankittujen Draken-hävittäjien myötä, sillä niillä kyettiin hävittäjätorjuntaan lähes kaikissa sääolosuhteissa. Lapin puolustusta vahvistettiin siirtämällä Hämeen lennosto Tikkakoskelta Rovaniemelle vuonna 1973. Uudeksi nimeksi tuli Lapin lennosto. Samana vuonna ilmavoimien esikunta siirtyi Helsingistä Tikkakoskelle. 70-luvulla 1/4 ilmavoimien ohjaajista siirtyi siviili-ilmailun palvelukseen. Ohjaajia menetettiin myös lukuisissa lento-onnettomuuksissa. Samalla vuosikymmenellä rakennettiin nykyisen lentokoulutusohjelman runkoa. Eri konetyyppien lento-ohjelmista muodostettiin yhtenäinen nousujohteinen koulutusjärjestelmä. Vietnamin sota oli osoittanut, ettei kaartotaistelu ollutkaan kadonnut ohjusaseistuksen myötä. Niinpä sen harjoittelu palautettiin koulutusohjelmiin. Ohjaajan suorituskyvyn rajallisuuden ymmärtäminen ja lentoturvallisuusorganisaation perustaminen vaikuttivat aiempaa turvallisemman lentokoulutuksen kehittymiseen. Koulutus aloitetaan nykyisinkin alkeiskoulukoneella, josta siirrytään suihkuharjoituskoneisiin. Niiden tehokkaalla käytöllä säästetään kalliita koulutuslentoja hävittäjillä. Monipuolinen ja vaativa koulutus näkyy suomalaisten hyvänä menestyksenä kansainvälisissä harjoituksissa. Suomi loi ensimmäisten joukossa Euroopassa integroidun lennonjohtojärjestelmän. Kaikki tutkatieto voitiin kerätä yhteistyössä siviiliviranomaisten kanssa sähköisesti yhteen paikkaan. Lennonjohtaja alettiin kouluttaa järjestelmällisesti. Ilmavoimien henkilöstörakenne muuttui, kun perinteisen lentoteknillisen henkilöstön rinnalle
kasvoi lähes samanvahvuinen sähköteknillinen henkilöstö. Elektroninen sodankäynti tuli osaksi ilmasodan käyntiä. Kotimaisen alkeiskoulukoneen Vinkan sarjavalmistus alkoi vuonna 1979. Samoihin aikoihin ryhdyttiin valmistelemaan Fugan seuraajan hankkimista suihkuharjoituskoneeksi. Uudeksi koneeksi valittiin englantilainen Hawk. Valintapäätökseen oli vaikuttamassa vilkas kauppapoliittinen keskustelu, minkä tuloksena suomalaiselle teollisuudelle saatiin yli 100% vastakaupat Iso-Britanniasta. Kuljetuskonekalustoa uusittiin hankkimalla 3 Fokker F-27 konetta. Tiedustelu- ja maalinhinauskoneeksi hankittiin 3 Learjettiä. Vuonna 1988 puolustusministeriö tilasi kotimaiselta teollisuudelta ilmavoimille 10 Redicoa yhteyskoneiksi. Konetyypille toivottiin kansainvälisiä markkinoita ja kotimaisen asiakkaan piti vauhdittaa myyntiä. Myyntimenestystä Redicosta ei kuitenkaan koskaan tullut. Ilmavoimien historiassa lentokonehankintoja rajoittivat aluksi saatavuusongelmat. Kylmän sodan vuosina oli otettava huomioon kauppa- ja suurvaltapolitiikka. 80-luvun lopulla valmistauduttiin uuteen hävittäjähankintaan selvittämällä tarjolla olevia itä- ja länsikoneita. Neuvostoliiton hajottua 90-luvun alussa oltiin ensimmäistä kertaa tilanteessa, jossa hävittäjähankinta voitiin ratkaista puhtaasti ammatillisin perustein. Suomi tilasi Yhdysvalloista 64 F-18 torjuntahävittäjää vuonna 1992. Niistä 7 kaksipaikkaista saatiin valmiina. 57 yksipaikkaista konetta koottiin Suomessa. Viimeiset koneet luovutettiin ilmavoimille vuonna 2000. Näin oltiin vihdoin siirrytty yhden hävittäjätyypin aikakaudelle. Samalla englannista tuli ilmavoimien toiminnassa tärkein kieli. Hornet oli alunpitäen suunniteltu toimimaan lentotukialusten lyhyiltä kiitoteiltä. Suomen omaperäinen sovellus oli 60-luvulla rakennettujen varalaskupaikkojen hyödyntäminen maantietukikohtina. Vuonna 1995 asepalvelus tuli mahdolliseksi myös vapaaehtoisille naisille. Inka Niskanen oli Suomen ensimmäinen nainen hävittäjälentäjänä. Ilmavoimat on tänään vahvempi ja suorituskykyisempi kuin koskaan. Ilmavoimien valmiusyhtymät Satakunnan lennosto Pirkkalassa, Lapin lennosto Rovaniemellä ja Karjalan lennosto Siilinjärvellä valvovat Suomen ilmatilan koskemattomuutta joka hetki. Tarvittaessa hävittäjä lähetetään ilmaan tunnistamaan vierasta Suomen ilmatilaan pyrkivää ilma-alusta. Lisäksi lennostot vastaavat hävittäjäohjaajien Hornet-koulutuksesta. Puolustusvoimien valvonta- ja johtamisjärjestelmä on integroitu. Samaan tilannekuvaan voidaan hakea tietoa maa-, meri- ja ilmavoimien tutkilta ja sensoreilta. Ilmavoimia kyetään johtamaan kaikkina vuorokauden aikoina mistä tahansa pääjohtokeskuksesta. Vuonna 2005 Tikkakoskella sijaitsevan ilmavoimien viestikoulun nimi muutettiin ilmasotakouluksi. Siellä annetaan lentokoulutuksen lisäksi muun muassa ilmatorjunnan, viestialan ja elektronisen sodankäynnin koulutusta. Samana vuonna Vinkat siirtyivät Tikkakoskelle ja lentäjien peruskoulutus ulkoistettiin. Suihkuharjoituskonekoulutus Hawk-kalustolla keskitettiin Kauhavalle ja sen entisestä ilmasotakoulusta tuli nimeltään Lentosotakoulu. Lentoteknillisen alan koulutusta annetaan ilmavoimien teknillisessä koulussa Jämsän hallissa. Lentotekniikkalaitos ja viestitekniikkalaitos vastaavat lentokaluston sekä valvonta- ja johtamisjärjestelmien hankinnasta ja ylläpidosta. Viestikoelaitos on ilmavoimien alainen sotilastiedustelulaitos. Hawk-kalustolle on tehty laaja elinikää jatkava rakennemodifikaatio. Ohjaamojen modernisointi mahdollistaa monipuolisemman ja laadukkaamman lentokoulutuksen. Vuonna 2007 Sveitsiltä hankittiin 18 lisäkonetta, joiden avulla Hawk-kalustoa voidaan käyttää 2020-luvun puoliväliin saakka.
kalustolle tehdään useiden vuosien ajan keski-iän päivityksiä. Uusi kypärätähtäin mahdollistaa lähitaisteluohjuksen lukitsemisen maalia katsomalla. Konetta ei enää tarvitse kääntää ampumissuuntaan. Fokker kuljetuskoneiden korvaajiksi on hankittu kaksi espanjalaista C295M-konetta. Näitä voidaan käyttää joukkojen ja materiaalin kuljetusten lisäksi siviilikriisin hallinnan humanitaarisiin ilmakuljetuksiin sekä sairaankuljetustehtäviin. Lentosotakoululle myönnetty laatusertifikaatti osoittaa koulutusjärjestelmän erinomaisuuden. Ilmavoimien toimintakulttuuri suosii pientenkin laatupoikkeamien raportoimista. Kun omatkin virheet myönnetään, voidaan toimintaa kehittää turvallisemmaksi. 2000-luvun konfliktit ovat osoittaneet ilma-aseen ratkaisevan roolin sodankäynnissä ja kriisin hallinnassa. Ilmavoimia tarvitaan myös muiden puolustushaarojen tukena ilmasta maahan -operaatioissa. Eurooppalaisten ilmavoimien yhteistyön tiivistyessä Suomi kehittää lentosotakoulua kansainväliseksi lentokoulutuskeskukseksi. Suomen valtteja ovat ruuhkaton ilmatila ja suuret harvaan asutut alueet. Hävittäjätorjunta kotimaan puolustamiseksi säilyy tulevaisuudessakin ilmavoimien tärkeimpänä tehtävänä. Lisäksi ilmavoimat kouluttaa kansainvälistä valmiusyksikköä, joka voi vuodesta 2010 eteenpäin osallistua kansainvälisiin operaatioihin esimerkiksi lentokieltoalueen valvontatehtävissä. Kansainvälisten operaatioiden lisääntyessä Suomessa selvitetään raskaan kuljetuskyvyn luomista. Lähitulevaisuudessa myös yhteiskonekalusto uusitaan. Tulevaisuuden ilmaoperaatioissa nähdään yhä enemmän miehittämättömiä lentoja. Hävittäjien ohjaajinen tullaan kuitenkin aina tarvitsemaan ilmaherruuden voittamiseksi. 90 vuoteen on mahtunut menestystä, mutta myös vaikeita vuosia. Kaikkina aikoina ilmavoimissa on ollut vahva kehittämisen ilmapiiri. Suorituskyky syntyy henkilöstön monipuolisesta osaamisesta ja eri alojen yhteistoiminnasta. Uskottava ilmapuolustus on itsenäisen Suomen turvana nyt ja tulevaisuudessa.